Pennut-sarjaa on katsottu jo yli 130 000 kertaa. Kiitos siitä teille kaikille katsojille ja tietysti myös ohjelmassa mukana olleille ihanille pennuille sekä heidän omistajilleen. Tässä jaksossa selvitämme keinoja, joilla pentupuremisen saa kuriin. Haluamme kovasti teiltä palautetta ja kysykää ihmeessä, mikäli haluatte pennun kasvatuksesta lisää tietoa. Parhaiten autatte meitä tekemään näitä lemmikkivideoita, kun tilaatte YouTube-kanavamme sekä jaatte tämän videon kavereillenne. Minkälainen nuutti on? Onko nuutti kova käyttämään hampaita? On se aika kova, että no nyt on vähän vähentynyt, mutta tuossa pari viikkoa se kyllä yritti järsiä sänkyä ja sohvaa ja kenkiä. Että kyllä se aika paljon järsii joka paikkaa. Mutta... Onko nuutilla ollut tapana purra ihmisten käsiä tai lahkeita? On, mutta nyt sekin on vähentynyt nyt yhtäkkiä. Et, mutta joo, on. Kyllä se vieläkin järsii, mutta nyt vähän vähemmän jo. Onko jotkut tietyn tyyppiset tilanteet, joissa se enemmän innostuu puremaan käsiä? No esimerkiksi siinä, kun lähdetään ulos ja panta pitää laittaa, niin siinä ja takas tullessa, niin silloin taas. Mutta ja sitten kun se leikkii, niin silloin kanssa. Miten sä oot yleensä reagoinut siihen nuutin puremiseen? No joko mä kiellän, että mä otan sen käden sieltä suusta pois, tai mä laitan lelun suuhun, niin sitten se alkaa järsiä sitä lelua. Pureminen on osa normaalia pennun käyttäytymistä. Kun pentu vielä opettelee mitä ja kuinka suurella voimalla saa purra, ihmisen tehtävä on ohjata pentua sallitun purtavan pariin. Alkuun voi olla tarpeen rajata pennun tilaa sen oman turvallisuuden vuoksi ja toisaalta, ettei yhteinen alkutaival mene pelkäksi pennun kieltämiseksi. Miten siellä kotona esimerkiksi, onko nämä johdot edelleen pysynyt niin sanotusti turvassa siellä sohvan takana? No kaikki muut paitsi yksi on, että nuutilla on sellainen vakio nukkumispaikka, niin huomasin, että se on siinä sitten samalla järsinyt yhtä johtoa poikki. Onneksi on johto, missä ei mene sähköä, mutta vaikuttaa telkkariin. Antenni johdon on sieltä kohta poikki purruet, mutta muut on saanut olla vielä rauhassa. Mites nuutti, kun jää yksin kotiin, niin onko se edelleen rajatulla alueella? On joo, se on vielä siellä keittiössä, että siinä on ihan hyvin sille tilaa. Niin ja se on tottunut siihen, se huomaa, kun vie tavarat sinne, niin sitten se kävelee perässä ja annat kongin, niin se jää ihan hiljaa sinne. Ja semmoinen on oma turvapaikka, missä olla sitten yksin ollessa. Kyllä, se on nuutin paikka. Onko teillä jotain yhteisiä leikkejä nuutin kanssa vai onko se kovin itsenäinen leikkiä? No siis kyllä me leikitään yhdessä, mutta nuutti on kyllä sellainen, että se viihtyy tosi paljon yksikseen leikkimässä. Että se ottaa palloa ja sitten se heittelee sitä yksikseen, mutta kyllä me yhdessäkin leikitään. No just heitellään palloa tai sitten ulkona meillä on se sellainen heittolelu, niin sitä heitellään, niin nuutti tykkää, että sitä heittää ja sitten se juoksee hakemaan sitä. Ja... Onko se vetoleikki myös semmoinen, mitä no se mielellään sun kanssa tekee? Kyllä se tykkää siitä, mutta ja toisten koirien kanssa se tykkää sitä tehdä. Minkälainen leikkiä se on kavereiden kanssa? Aika raju. Mä pelkäsin aluksi sitä, mutta mulle kerrottiin, että se on vaan leikkiä. Et paljon toisen kanssa se painii ja toisen kanssa se juoksee, että se vähän vaihtelee. Pennun purressa kannattaa välttää heti sen perään leikittämistä tai puruluun antamista, koska muuten pentu saattaa yhdistää nämä asiat toisiinsa ja kokea puremisen kannattavaksi. Kun pentu puree, on parempi passivoitua tai siirtyä kokonaan muiden asioiden pariin. Onko sinulla tällä hetkellä mitään sellaisia asioita, mitä sä toivot, että selveisi tai koira oppisi seuraavaksi? No just varmaan niin kuin irti päästäminen, kun se tuolla ulkonakin ottaa kaikkea ei niin sopivaa suuhun. Et kun sanoo jonkun tietyn käskyn, niin se tajuu, että siitä pitää päästä irti, että mun ei tarvitsisi mennä sormien kanssa kaivaa sitä tuolta suusta pois. Niin se on varmaan sellainen, mitä vielä pitää harjoitella. Pentu tulisi myös opettaa jättämään sitä kiinnostavat asiat tarpeen vaatiessa rauhaan ja tulla pois niiden luota. Nyt sano jätä. Jätä. Hyvä. Pennulle voidaan opettaa Nutti. Myös leikin avulla, Nutti. Milloin tekeminen tietyn ihmisen kanssa loppuu. Loppu. Nutti. Noi. Hyvä poika. Loppu. Nutti. Joo, että sitten kun saisi sen yhden sellaisen tietyn tavan, millä me sitten kummatkin kotona toimittaisiin, niin se ehkä menisi nopeammin perille tuonne päähän. Eiks niin, Nutti? Kyllä. Ensi jaksossa harjoittelemme temppuja ja mietimme, miten pentu oppii. Helpoiten seuraat Pennut-sarjaa, kun menet Lemmikkimedian YouTube-kanavalle, niin löydät sieltä sarjasoittolista.
Kaikille YouTube-kanavan tilanneille lähetämme myöhemmin linkin sarjan ohella julkaistavaan lemmikkimedian pentuoppaaseen. Muistakaa laittaa myös meille palautetta ja jakakaa tämä sarja kaikille kavereille. Nähdään viikon kuluttua.